No niin, tervetuloa entisten lupausten matkaan ja me ollaan Tampereella. Ja meillä on täällä Kiviaho Henri saatu vieraaksi. Morjesta. Moro. Moro, sanois ne silleen täällä. Joo, tai ainakin Lappeenrannassa Kuopiossa. Lappeenrannassa Kuopiossa, niin. Siellä on sama. Mitäs sulla on nyt ensimmäinen kausi Ilveksessä? Joo. Miten on lähtenyt hommat sujumaan? No, tässähän tää on, että kovaa treeniä ja mönkitään eteenpäin. Mönkitään eteenpäin. Niin. Onko sulla lainasoppari? Mitä? Mä katsottiin, että sulla on lainasoppari. Joo, kyllä. Kyllä on. Että mulla on sopimus Dallas Starsin kanssa ja sit viime vuonna olin siellä ja nyt sit tulin hakemaan vähän vauhtia Suomesta. No niin. Hieman peliaika. Niin. Meillä on tää varusteita taas esittelyssä, eli Henri kertoo meille. Ja teillä on CCM-diili ilmeisesti IPAlla. Joo, kyllä. Näin on. Mitä sä oot tykännyt? No, todella yllättynyt on ollut siihen, kuin hyvät kamat on. Mä pelasin viime vuonna Bauerin kamoilla Jenkeissä. Kyllä täytyy myöntää, että CCM tekee parempia varusteita kuin Bauerin, ainakin tällä hetkellä. Okei. Okay. Tekeeköhän ne parempia huppareita? En mä tiedä. Miten muuten Jenkeissä sait itse valita kamat? Okay. Joo, siis eli silloin kun mä kirjoitin dealin Dallasin kanssa, niin sit mun piti päättää, että minkä varusteen kanssa teen niinku sopimuksen. Yeah. Ja sit mä ajattelin, että mä oon pelannut Bauerin kanssa jo niinku Kuopiossa monta vuotta. Sit mä jatkoin Bauerin kanssa ja sitten mentiin Bauerilla ja nyt kun pääs kokeilemaan CCM:ää, niin kyllä tää tuntuu aika hyvältä jaloissa noi patjat ja luistimet. Että. No tästä on kyllä paljon tullut tästä E-Flexistä kehuja. Sulla on kahden breikillä. No kerroppas nyt eka, mistä nämä paatit on peräsi? No joo, ne tuli tuolta varaston perältä, että itse yleensä tykkäisin, että ne on yhdellä breikillä nämä. Tässä kun Järvenpään vanhat kamat on, niin ne on sitten tullut kahdella breikillä ja käytettiin suutarilla ja iskettiin kiinni toi, mutta ei se nyt hirveen hyvin ole pysynyt. Nyt pitää mielenkiinnosta paljon kysellä. Varusteverstas tunnettu. Sitten Bona on vilahtanut jaksossa, mutta mites Tampereella? On ihan perus suutariduunan, vai onko täällä joku semmonen? Eiköhän se käydä ihan Turtolan kauppakeskuksessa suutarilla. Okei, okay. Eli täällä ei ole semmoista niinku erillistä niinku jääkiekkovarusteisiin erikoista, mutta ainakaan vielä löytyy. Mä en osaa vastata tuohon. Okei. Okay. Niin tällaista modausta ei nyt varmaan niinku liigassa ole kenelläkään muulla tää tikkihomma tässä, eli suutarille terveiset sitten. Joo, kyllä suuret kiitokset. Suuret kiitokset. Onko tämä tuntunut sitten jämäkämmältä? Joo, jälkeen? Siis kyllä se tekee sen sitten paljon jäykemmäksi, että se ei leviä. Mutta nythän tuossa on vähän noin tikkaukset auennut, että ne pitää käydä tikkaa uudestaan. Joo, aika mielenkiintoinen. Otettiinko sulle sitten noihin omaa settiin, niin ihan jalasta mitat sitten? Mittojen mukaan vai? Ei, me otettiin ihan 35 plus 2 tilattiin saman tien. Ne mitattiin jo silloin, kun menin Jenkkeihin Bauerille. Mutta nehän tehdään Jenkkeihin taas eri mittaan ne patjat. Aivan. Siellähän on paljon lyhyemmät. Mullakin oli 35 plus... Mitä se oli? 35 plus 8. Siis tai niinku 0,8. Jotenkin tälleen toimii. Okay. Ne oli hirmu lyhyet patjat. Verrattuna näihin, mitä nää on. Kyllä. No tässä tää nilkka on kanssa aika hyvä tämmönen joustava heti alkuun se refleksi. Se on niinku ehkä tämän patjan kanssa semmonen hyvä ominaisuus. Ja mä tykkään pitää patjoja tuolta alhaalta tosi kireellä, että se on hyvä, että ne joustaa sitten. Joo, niin että sä vedät tän niinku nilkkaremmin kireellä. Mä vedän itse asiassa nilkkaremmin tuolta kantapään kautta. Sä käydät tuota lundi. No mikä siihen on syynä? Nyt on pakko kysyä. No se, että patja nousee sieltä vähän korkeammalle, että sehän tuntuu paljon paremmalta ja sit tuntuu, että saa terän paremmin. Niin että se patja olisi siinä tiellä, kun sä laitat terä jää. Niin, kun mä laitan sen tohon noin, niin sit se pysyy korkealla, toi patja. No se on totta, joo. Joo. Aivan. Et se nousee ihan kunnolla sieltä. No mitäs just Pohjois-Amerikassa monet, niinku, tai siitä on ollut spekulaatio just, että monet sit käyttää tätä lundistrappia sen takia, että ne sais just sen maksimimitan tänne ylös, just kun ne mitataan aika tarkkaan siellä. Miten tarkkaan ne muuten mittaili noita kamoja? No, ei multa mitattu kertaakaan. Kamoja, mutta se, että sille kun mennään, niin sitten ne menee suoraan tehtaalta tonne toimistolle, mikä lie onkaan, ja siellä ne mittaa ne, että ne on varmasti oikein kokoiset. Mutta siellä ilmeisesti niin kuitenkin AHL, NR-tasolla ja ECHL, niin huomattavasti pienemmät, että siellä ei millään 362. Niin joo, kyllä, että siellä se mennään ihan miten pitkä jalka on. Joo. Sen mukaan. Suhteessa. Mm.
Okei, okay, mutta tää toi hyvää niin, tota, perspektiiviä tähän Lundistrappiin. Me ollaan tätä mietitty ja niinku just, että mikä funktio täällä, mutta toi on kyllä ihan totta just, että sen terän saa sit niinku, jos katsoo tätä luistin tästä sivustakin, niin siinä on niinku, ei toi patja jää niinku pyöriin sit. Ja koska osa alkanut nyt junnupuolella ottaa itse asiassa pois se tota strappia tätä takaa, niin se on niin makua asia. Joo. Pidät sä ton kärkinauhan sit kuinka löysä on tossa? No siinä on tommonen, mitä tossa 5 senttiä. Et sulla on kärkinauha niin aika löysällä, mut sit sulla on tää strappi kuitenkin kielellä. Tää, kyllä. Niinku, et se on niinku tavallaan lähellä se nilkka, mut sit se luistin pääsee irti. Joo, näin on. Et saa, okay. Sit se, ja sitten nää remmit kun on kireellä, niin se patjakaan ei pyöri niin paljon, joo, kun tää remmi on pitkä täällä. Joo. Taas vähän tämmönen erilainen. Joo, vaikka on käytännössä samat patjat, oh, se on oh, niin. Ihan erilainen systeemi niinku taas tota vinkkiä, niin testatkaa ihmeessä. Eli hakekaa sitä omaa. Kuinka kauan oot, Henri, pelannut tämän tyyppisellä setupilla? Onkohan mä nyt, tää on 3. vuosi mitä mä pelaan. Joo. Tällaisella, että tota, aikoinaan Ore Antti näytti mulle. Okei. Okay. Vähän tuli kalpaa silloin, että et tota, et kokeilepa tollaista. Okei, okay. Niin kuin Antti oli sen kevään siellä. Joo, näin on. Antille terkut Lööveniin. Joo, kyllä. Ja sitten tota, mullahan on, terähän on tota noin niin, vähän vino. Joo, näytä tuolta päältä. Miten muuten näissä? Tässä ei ole niinku vakiona enää, eli tää on tää Eliten vanhempi malli, on muuten aika loppuun asti vedetty. Tässä näkee brotkin tota niin, ei oo ihan kertakäyttö luistimia nää. Ei oo, jos tykkää ja on tottunut tohon, niin helposti pelaa vähän pidempään. Kyllä. Mut miten sä tähän sit kikkailit ton pohja, tai tän tonne niinku kantapään päälle ton remmi, kun siinä ei nyt mitään erillistä lenkkiä. Joo, siis mä vaan heitin sen tuohon tarpeeksi kireelle, niin se pysyy. Okay. Tota, sit jos se jättää löysä, niin se valahtaa aina tänne alas, mutta mä kiristin sen kunnolla, niin se pysyy siinä. Joo. Niin. Oliko toi nyt nois reaktorin putkissa, niin joo, oliko se niinku yksi valintaa vaikuttava tekijä just, että nyt saat sen? Niinku joo, tuohon. Kyllä. Et sen sai sitten. Et mun mielestä toi on vakiona nytte. Joo. Noissa. Sit sulla on tossa luistimessa tämmönen paksunnettu läppä. Niin, tai itse asiassa se oli silloin, kun mulla tulehtui aina toi nilkasta nivelet, ja kun noin nauhat paino vähän. Ja sitten kalpassa taas huoltajan kanssa todettiin, että isketään tämmönen läppä siihen. Okei. Okay. Niin se ei sitten paina ollenkaan. Nyt mä oon siellä on sama setti, laittanut samanlaiset tohon. Ja se auttaa sitä, ettei niin nauhat paina, kun on torjunta-asennossa. Okei. Okay. Niin, että sulla on aika vahva niin kuin se läppätuntuma. Joo, kyllä. Oot. Laskettelusta tuttu läppätuntuma. Niin, sama on tossa veskari hommassa. Tai vähän niin kuin afterskiistä. Niin, siellä on sitten eri läpät kyseessä. Mutta tota niin, eli peliasento sulla on sit vissiin niin kuin aika etupainoinen tai tämmönen hyökkävä. Joo, kyllä. Et siitä on hyvä taas lähteä taistelemaan. Kyllä, aggressiivisesti. Pääsee liikkeelle. Jep. Joo, mielenkiintoisia juttuja. Sit hanskat, ne sulla on oman nimellä. Joo. Ilpi ja Räpsä. Tossa tää tuli pari viikkoa sitten. Ihan uusi. Tää tuli Prona ja tässä on Game Ready, eli tää tuli paljon löysempänä. Joo, sä tykkäät käyttää kahteri. Joo, onhan mulla tossa 3. Ja sit mä tykkään tota punon nää tällä luistimen nauhalla. Joo, joustaa vähän niin, paremmin. Niin, kyllä. Tota, sittenhän meillä on Kuopiossa kans, ei Tampereella anteeksi, tota, semmonen paikka, missä me käytetään, että laitetaan ihan kunnon uudet nauhat, että siitä tulee vielä löysempi siitä pussista. Okei, okay, okei. Okay. Niin, että joku duunaa noin sulle valmiiksi. Niin, tätä ei ole vielä käytetty ollenkaan missään, ja siinähän on taas Järvenpää. Okei. Okay. Tota. Mut joku tekee sulle valmiiksi noin pussit, että sä et ite laskartella. Kyllä. Ja. Niin. Et se on aikamoinen homma sitten. Kyllä. Mites muuten toi hanska, miten sä oot sen speksannut, onks sulla jotain omia? Eipä tässä oikeastaan mitään erilaista. Ihan perus. Perussetillä mennään. Joo. Nyt toi on pro. Mikäs kulma tossa peukussa? Ootsä sitä? Tai saat sä valita tohon? No mä hain vaan mikä on lähimmäs pesäpaloräpylää. Joo, okei. Okay. Tota, en mä muista paljon se nyt on, mutta kattelin tuolla urheiluliikkeessä pesisräpylöitä ja totesin, että näillä olisi aika hyvä kopata. Ja sit koitettiin saada mahdollisimman lähelle pesäpaloräpylää. Tuo on aika hyvän näköinen. Tuo on itse aika saman näköinen kuin se rinnespeksi. Niin no. Se oli ehkä vähän semmonen pyöreempi vielä. Joo. Se, että kunhan vaan saisi pussia paljon syvemmäksi, niin se olisi paljon mukavaa. No, tämä on kyllä aika snadin näköinen.
itse asiassa. Että tähän ei saanut valita, että saaks niinku sen tuplapussin. Sehän, niin mä yritin saada tuplapussin, mutta en saa. No se itse asiassa noin CCM hansko on hirveästi tullut vastaan sitä. Ei olekaan. En tiedä saaks sitä. Ei sitä saa ainakaan. Joo. Ainakaan minä en saanut. Joo. Eri. mut siihen Bauerin hanskassa sulla varmaan jos siinä oli kyllä. Joo, joo. Käytätkö kaikki ralliin sitten tossa? Sulla on pelirällä, sit sulla on paksummin levyllä toi harkkaräpylä. Niin joo, ja sitten tää... Tää pihapelirälli. Joo, tätä käytellään silloin välillä sitten. Joo, ei, mutta mä pyörittelen niitä silloin tällä mitäkin, että... Joo. Yleensä näillä kahdella mä pelaan. Joo. Mutta tää on semmonen reeniräpylä sit niinku ylimääräinen. Okay. Ootko tykännyt CSM-hanskusta? Joo, kyllä. On paljon parempi kuin Bauerin kamaat, että taas joo. Täytyy... Tää on kyllä hyvä oloinen toi, tota, premieri. Eikö hetkinen, eihän tää on Extreme Flexin, niin. Joo. Tota, mites toi maski? Sulla on wall siellä. Joo, mulla oli, viime kaudella oli Bauerin maski. Joo, mikä Bauer sulla oli? 961. Joo. Oli tota, ja nyt sit jouduin vaihtamaan Wallia, kun ei saa Bauerilla pelata. Joo. Mutta tota, on kyllä tykännyt. Mä yleensä... Tää on aika lähellä. Niin. Että tota, yleensä mä mietin, että nää näyttää hölmöiltä, Wallin maskit. Joo. Mut nyt tota... Se, mä totesin itselleni, että sehän riippuu vaan ihan maalauksesta. Mm, se on totta. Joo, ja sitten mä pyysin Wallilta, että saanko tota vaaleilla väreillä. Joo. Ja sieltä tuli aika näppärä näköinen, että mulla on ollut aika paljon näitä hopeenvärisiä maskeja ja. Käytössä. Onko siihen joku tarina, miksi? Onko se vaan tykästynyt siihen? No mä oon tykästynyt siihen, kun mun mielestä niinku... Miksi ei kultaista? Mä haluan, että niinku pää erottuu sieltä mahdollisimman hyvin. Joo. Et tota, se on jotenkin ollut ja mulla oli joskus junnuna oli musta maski. Okei. Okay. Mä en tiedä, että onko siitä jäänyt sitten jotain pelkotiloja. Että... Niin, että haluaa sitten. Niin, että nyt sitten mennään vähän vaaleammalle. Joo. No tossa ehkä just miettii tätä luukkiä, kun se on tää valkoinen häkki ja sitten täällä on nää reunat, niin sitten on sen klassinen luukki, niin itse asiassa tuo näyttää aika paljon, just kun tuossa on ton tyyppinen maalaus, niin just 96. Niin. Kyllä tää on. Eikö toi V10? Joo. Joo. Kyllä. Niin. On tosi tyytyväinen on tähän. Joo. Onko sulla mitään muita modauksia tohon kypärään? Että... Eipä tässä oikeastaan mitään ihmeitä oo. Kyllä. Niin. Ja oot ollut tyytyväinen. Joo, ja ekaa kertaa sain tota valkoisen ristikon. Okei. Mitä on niinku pitkään jo odottanut. No millä, ootko kromilla vääntänyt? Joo, kromilla. Et nyt valkoinen on mun mielestä tyylikäs. Joo. Oliko se vaikeampi nähdä? Valkoisella? Mm. Ei, se on itse asiassa paljon helpompi. Niin se jäähän, se sulautuu. Niin. Niin. Et tota, on ollut tosi tyytyväinen tohon maskiin. Noin. Tämmöstä rompetta löytyy tota Ilveksen maalivahtiosastolta.